Katos Tiia. Mä ostin nyt on tän. uutta testissä. Tää on maailman söpöin. Tää on siis matkakokoinen. Mä haluan nyt testaa tän, kun kaikki kehuu tätä niin Ja paljon. tää on Huda Beautyn tämmönen bronzing, eli blush ja bronzer. Tuleeko tästä nyt jotain? Tulee se pöllyy. Mua jännittää jopa ehkä. Mä just sanoin, että tästä, nyt jos menee pieleen, kun ei oo aikaa. Kato. Hei, hei! Tekikö se nyt jotain? Ei, tää ei lähde levitty. Oh my god. Voi ei! Aika tää on Mitä sä teet? Ei! Me mietin, että tää voi olla riski. Ei, kyllä se levittyy. Siis kun tätä ei pitäisi levittää puuterin päälle. Perkele. Mut se näyttää hyvältä. Siis tää kyllä oikeesti tekee asiansa. Ihan kuin ois pisaamia. Mut kato tätä! No se näyttää hyvältä, mutta tää pitää testata silleen, että ei oo puuteri ja muuta puuterituotetta. Ja tää oli nyt tosi hyvä review. Meillä on lähtö puolen tunnin päästä. No. Ei kun siis oikeesti, nyt mä nyt tykkään. Hyvä, Tää tehdään mulla on taas hyvä uusi kokeilu. Tää ei vakuuttanut ketään. Näytäpä sitä poskea. Tää ois pitänyt tehdä niin, että ne ois laittanut kädelle niinku me Tessa. Eikä näin, että mulla on... No ei se oikein näyttäisi. Ja, mut siinä on vähän tällaiset pisamat tuolla. Niin se on vähän nyt maksaläiskät siinä.